Jesseli tuli eilen ostettua tämmönen Flipper 640. Tosi siistis kunnossa oleva, alkuperäinen. Mattahan se on, ei ole pesty moneen vuoteen ja kaikkea pientä löytyy. Vetonivelen paljon, se on entinen siellä, tai siinä on halkeamia, mutta ei ole rikki. Tää on tämmönen täysprojekti, että palotellaan moottori. Siellä on Volvo Pentan 280 vetolaite, niin kuin näkyy ilman power trimmiä, ja siellä on koneena on Volvon AQ145, eli 2,3 litrainen 8-venttiilinen kone. Sama mitä esimerkiksi Volvo 240, 740 löytyy 83, 82, 83, 84 nurkilla. Vaikka tää on kaasareilla, kahdella Solexin pystykaasarilla. Perusluotettava kone, tehdään sille käyttökunnostus. Eli katsotaas, nähdäänkö sieltä tuolta, vähän voi raottaa takalta penki alta. Sieltä näkyy se mitä ne on nähtävissä, eli perus vinokone B23 ja tuplasolekseilla. Peruskuntoinen, ei mitään ihmeellistä tehty oikeastaan. Oli kulman mukaan kahdella vanhemmalla herralla ollut, jotka molemmat niin veneily loppu heiltä ja sit jäänyt. Tosi siistiä alkuperäinen mittaristo ja kaikki on jopa alkuperäistä, ei mitään räpellyksiä. Tosin nämä Weglian mittarit vähän ihmetyttää, että miksi siellä on semmoset, kun toi mittaristo kaverilla on samanlainen, samanvuotinen vene ja siinä on uudempi mittaristo, mutta voi olla, että tää on just viimeistä mallia tolla. Pattiat on vähän värit kulahtanut ja niin edelleen, vähän retro sisustaa, mutta katsotaan mitä sille tehdään. Siellä on jopa jonkinlaiset subbarit täällä tai jotain 80-luvun poppitekniikkaa, ettei ole peruskajari tuolla nurkas, vaan molemmilla puolella joku jakosuotimilla varustettu härveli. Ja jopa alpinen, sen aikainen huippumankka. Tästä tehdään käyttökunnostusprojekti nyt talven aikana.